Terve, mä olen Heikki Vilja ja tervetuloa meidän podcastiin nimeltä Vitsit sikseen, eli keskustelua komiikasta vieraan kanssa ja miksei muustakin kahvikupillisen äärellä tai saa toki teetäkin ja kylmiä juomia. Ei ole minun keksimäni tuo. Mutta tämä on siis podcasti, missä keskustellaan komiikasta, komiikan tekemisestä, stand-upista, huumorista ja kaikesta muustakin, mitä ikinä keksitään. Ja meidän ensimmäinen vieras, mä oikein innoissani tästä, ensimmäisenä vieraana meillä on ihminen, joka on aloittanut stand-up-komiikan tekemisen jo vuonna 2001, voittanut vuoden tulokaspalkinnon 2002 ja vuonna 2003 hänellä oli jo omalla nimellään TV-sarja televisiossa. Eli Krissa Salminen, tervetuloa. Kiitos. Mitä kuuluu? Ihan hyvää, kiitos. Tai joo, hyvää. Hyvä. Rupesin oikein miettimään niin kuin syvällisemmin, mitä kuuluu. Ei vielä. Ihan hyvää, tanssitunnilta tulin, niin silloin on aina sellainen iloinen mieli. Niin sä käyt täällä aina tanssitunnilla, siis aina. Tässä samassa rakennuksessa. Niin. Joka tiistai. Joka tiistai. No niin, se on semmoinen, jos joku haluaisi tolkata sua, niin löytää täältä. No en käykää sittenkään tässä samassa. Me olemme Mekelinin katu 34. Ihan eri rakennuksessa. Niin, mä annan eri osoitteen, en nyt kukaan joo. Tiedä. Joo. Tiedä, että on. Ja sä oot menossa toisellekin tanssitunnille. Mm. Illalla. Onko tämä sun vuosi nyt sitten, tanssituntia? Tämä on, tämä on mun päivä aina, tämä tiistai. Silloin mä niinku elän. Okei. Mitä sä teet muut päivät? No sit muuten mä niinku oon sohvalla ja kudon. Ei, teen mä kaikenlaista. On mun ne lapset ja niin jo. Totta. Kaikkea. Oliko etäkoulu rankkaa silloin, kun se oli keväällä? Oli se lapsille varmasti. Niin. Ei ollut siis rankkaa. Mulla on toinen lapsi on 15, hän teki ihan todella itsenäisesti ja 10-vuotias tarvi välillä jotain. Joo. Apua, mutta ei hirveästi. Se oli mun mielestä hirveätä aikaa. Se, tai siis kun, tiedätkö, kaikki meillä on paljon pienempi asunto kuin teille. Niin, meillä on enemmän tiedätkö, rahaa. Niin sitten tiedätkö, kun 9.30 joka aamu mun se nuorempi, se 10-vuotias, oli aina valmis. Sitten se aina ilmestyi sinne, mitä minä nyt teen? Mitä minä nyt teen? Ei, toi rasittavaa. Se oli todella. Sitten yritän keskittyä omiin töihin siinä. Nyt kun mulla ei ollutkaan omia. No ei mullakaan ollut, koska korona, niin sitten mä olin Anjalle, että mitä mä nyt teen, mitä mä nyt teen? No ette sitten leiponut pataleipää ja... Me leivottiin, mä tein paljon eri ruokia ja joo, sama. Muita. Sitten oli se koira, kato silloin, tuli siinä, niin... Niin. Tuliko se vielä silloin? Onhan teillä se koira vieläkin vai siis? On. Se oli silloin se koira. Ei kun mä mietin, että oliko se siinä etäkoulussa, en mä muista. Niin. No siitä vissiin puhuttiin ainakin. Ei se ollut muuten silloin vielä. Niin, mutta ehkä te unelmoitte koirasta. Me unelmoitiin. Se on hyvä. Mutta hyvä, sut tiedetään monista asioista. Onhan Jani nauhoitus päällä, on. Mä vaan varmistin, koska me tehtiin tästä demoversio 1,5 tuntia Totte Westerlundin kanssa. Ja sitten me oltiin, no voitaisiin vähän kuunnella, niin sitten se Jani huomasi, että ei se rekki ei ollut päällä. Joo, se ei ollut painanut sitä. Niin. Katsojille tiedoksi, Jani Avelin on meidän podcastin tuottaja kautta tekniikko kautta... Yleisö. Niin, tuommoinen. Mun mielestä jokainen podcast tarvitsee tuommoisen kaljun miehen nurkkaan näyttämään. Eihän ihan kaljua. No ei, mutta kyllä mä sanoisin, että aika lähellä. Joo, hänellä ei myöskään ole mikrofonia, niin ei meidän tarvitse välittää. No niin, okay. Mutta se, mitä monet ei tiedä susta, että sä oot mun lapsuuden kodin kulmanaapuri niin sanotusti. Mm. Koska mä oon kotoisin siitä talon... Keltaisesta. Siitä. Eihän mä siinä pitkä aikaa. Ja siinä, missä teidän talo on, niin siinä oli ennen semmoinen vanha niin kuin piharakennus tai semmoinen vaja. Joo. Ja sen takana kävi aina se mies, ketä asui siinä teidän naapurissa. Heittämässä roskat sinne. Ei kun hän kävi aina siellä salaa tupakalla juomassa kaljaa. Se näkyy aina suoraan mun huoneen ikkunasta. Että se aina meni ilmanko siellä on, kun me ollaan myllätty sitä, tehty vähän puutarhahommia, niin sieltä löytyy kaikenlaista niin kuin just kaljapullon siruja joo. Myös. Nimenomaan. Sinne ne on haudattu. Se meni aina sinne piiloon ja sitten se aina joi siellä. Ja sitten mä kuulin, mä en ole ihan varma, onko sitä totta, koska mä oon ollut aika pieni, kun se on tapahtunut. Mä muistan, että sitten se jossain vaiheessa päätti, että nyt hän alkaa kuntoilemaan. Ja se kunnosti sieltä saman vajan takaa semmoisen vanhan polkupyörän. Mm. Ja sitten se kunnosti sen ja rupesi polkemaan ja kuoli sydänkohtauksen aika pian sen jälkeen. Oikeesti. Se aloitti vähän liian raskaasti. Mä en ole varma, häntä ei ole haudattu siihen. Hän voi löytyä sieltä koska vielä. Koska siellä on mustia jätesäkkejä. Se voi olla. Se oli iso mies, se ei mahtunut yhteen. Se on useampi. Okei, mutta mun koirakaveri asuu siinä sun vanhassa talossa. Asuu. Okei, mun vanhassa talossa niin, nimenomaan. Sun. Se on mun isoisän rakentama aika. Onko? Oh. Se on aika hieno. Se on hieno talo. On, mutta mun vanhemmat päätti muuttaa siitä pois Hollolaan kaikista paikoista. Joo, ja mä oon kuitenkin Hollolasta. Joo, aika jännä. Se olisi ollut parempi. Se moni asia yhdistää niin sitten. Niin on. Sitten sä harrastat kans sitä stand-upia. Niin. Ja sit mä oon tuossa aina tiistaisin kahdelle eri tanssitunnille. Niin, tähän taloon. Sekin vielä. Joo, street dancea. Ja sitten kaksi lasta, eikö sulla? On. Sekin yhdistää. Me ollaan ihan.
kai meidän pitäisi myöntää, että me myös asutaan yhdessä. Mutta sä oot nuorempi, vaikka ei uskoisi. Ei uskoisi, mutta ihan vaan vähän. Tai siis ei, mutta kukaan ei usko. Useamman vuoden, mutta pari. Enkä ole. Milloin, minkä ikäinen sä oot? Mä oon 26 täytän. Niin, no mä oon 24, nimenomaan. Niin. Tässä on se ero. Tässä on se. Mutta tota, se on hauska. Mä oon myös tehnyt tota, yhden keikan. Me asutaan siis katsojille tiedoksi, me asutaan aika lähekkäin, niin sitten kun niin se paikallinen kyläseura, tai varmaan se voi kertoakin Tapanila-seura, ne laittoi mulle joskus maili, että heidän tämmöiseen kyläiltaan esiintymään, että on kiva, kun on paikallinen stand-up-koomikko täältä, niin voisiko tulla esiintymään, ja mitään palkkaa ei tietysti pystytä maksamaan, mutta olisi hirveän kiva, että tulisit esiintymään. Ja sitten siinä viestissä luki, ja sitä paitsi Krisse ei suostunut. Lukiko? Luki. Ja se luki vielä noin. Ja mä olin silleen, että oh, no kaipa mä sitten meen. Ei, kato, mulla on särähtänyt se, että tästä ei makseta. No se voi, en mä tiedä mikä, mutta sitten mä ajattelin, että ei se voi, et sä voinut sanoa tuolla, että se oli jotenkin tylysti, koska et sä noin tylysti sanoisi. Ei, kun mä en ole päässyt. Niin, siinä on varmaan ollut, joo. Koska kyllä mä yleensä aika kiltisti suostunut. Mutta sitten mä muistan, liikaakin. Että mä aloitin se keikka, että mä olen täällä vain sen takia, koska Chris ei suostunut tulemaan. Ja ne oli illan parhaat naurut, sen jälkeen se oli aika alamäkeä. Niin varmasti. Se oli. Mutta tota, sitten mä just mietin, että sä et ole, koska sitten mä huomasin joskus, koska mä oon kanssa nähnyt sut kaupassa monesti, kun meillä on sama lähikauppa, jostain sattumalta mä aina eksyn sinne, kun säkin oot, kun mä tiedän sen aikataulun ja yes. seuraan. Niin, nyt mulla muistan, kauppakassi tulee, mä en ole enää ollut siellä pahemmin. No, kerro vaan. Niin, sitten mä huomasin semmoisen niin kuin eron oli se, että kun, aina kun sä olit siellä kaupassa, niin sit sä kiltisti aina moikkasit, tai hirveän ystävällisesti kaikille aina moi, terve, kaikille työntekijöille ja muille. Niin, mä tunnen ne työntekijät. Niin on, ja siis mä ajattelin eka, että vai johtuuko se siitä, että kun ne kaikki tuntee sut kuitenkin, niin pitääkö sun olla jotenkin hirveän mukavaa, vai ajatteleeko ne ei, muuten kun musta, sitten? Musta se on ihan normaalia niin kuin moikata kaupassa kyllä kaupan myyjille. Niin. Ihan vaikka jo, mitä ne tekeekin siellä pitkin se on kauppaa. Totta. Ja ne on ystävällisiä, nekin moikkaa. Se on musta erikoista, jos kassalle menee eikä moikkaa. Mä oon samaa mieltä. Mä vaan muistan, että sen jälkeen mä kävelin sun perässä, kun sanoit kaikille moi, niin mä tulin, moi, minäkin olen koomikko, saatana. Tunnistakaa minut. Tunnistiks niistä? Ei vieläkään. Ei, paitsi se, että palauta ne, mitä oot varastanut. Niin. Sellaiset sieltä tuli. Mutta nyt mä katsoin sun Facebookia, niin sä olit laittanut kuvan sun ensimmäisestä keikasta. Niin, 2001 totta. Aloitit stand-upin. Pidätkö se paikkansa? Joo. Joo, eli ensi vuonna tulee niinku 20 vuotta. Onko siihen joku juhlat? Se on järkyttävää vaan, miten nopeasti meni tämä aika. Se mua vähän masentaa tavallaan, että meneekö tämä näin nopeasti sitten jatkossakin. Mutta niin. Joo, jotkut juhlat olisi kiva pitää. Niin, jos joku pieni kiertue olisi sellainen. Missä se teit? Olen suunnitellut sitä jo mielessäni. Se oli Jumo Jazz Clubilla. Se oli Punavuoressa. Joo. Oliko siellä paljon stand-upia vai miksi se sinne? Mä en tiedä, siellä oli jo sellaisia stand-up-iltamia, kun mä olin kesällä käynyt semmoisen pienen kurssin, viikonloppukurssin. Ja sitten se oli varmaan ainoa paikka, mihin pystyi mennä sitten katsomaan. Joo. Niin mä muistan, että mä kävin katsoa André Wikströmiä siellä Jumo Jazz Clubilla. Olisiko se ollut kerran kuussa niin just. Siellä. Ja hirveän hauska oli. Ja sitten sit mun kaverit oli mun kanssa ja ne sanoi, että miksi et sä mene kanssa tekemään, kun mä olin käynyt kyllä sen kurssin. Sitten mä ajattelin, että no voisinhan mä kokeillakin. Ja sitten olisiko siinä iltana siis jopa niin kuin sanottiin, että siellä on tämmöinen niin. tulossa marraskuussa, mihin voi ilmoittautua. Niin, mä luulin, että siinä iltana vielä. Nyt ei ole. Niin, että se lähestyi siis vaikka että 2 kuukauden kuluttua. Joo, okei. Okay. Niin sitten... Sitten mä ilmoittaudun, koska sit jos mä vaan lupaan mennä, niin sit mä tiedän, että sit mun on pakko tehdä, mähän on viime hetken ihminen. Että mä tarvin niinku deadlinein. Että jos mä olisin sanonut, että katellaan joskus, niin en tiedä milloin se meni. Niin. Sit mä ilmoittaudun sen tiettyyn iltaan ja sitten aloin miettiä. Joo. Se oli kyllä jännä. Se oli ihan täynnä. Se koko, ihan muistan senkin kuin eilisen päivän kuule. Ihan täynnä. Siellä oli sieltä kurssilta pari tyyppiä ja sit siellä oli just Jaska Saariluoma ja... Joo. Varmaan Jakke ja Ertovaara ja ei silloin ollutkaan hirveästi. Niin siinä Andre varmaan. Se oli semmoinen, meitä oli muutama. Ja sitten mä olin nähnyt Jaskan, se oli Lahden kaupunginteatterissa silloin näyttelijänä, niin mä olin, niin kuin moikkasin häntäkin. Että oltiin nähty siellä teatterilla, koska mä hengasin siellä, koska meidän äiti oli se. Ja sitten mä näin, se lähestyi se mun keikka ja sitten mä olin vaan siinä oviaukossa, menin katsoa, että se on ihan hirveästi ihmisiä. Ja sitten Jaskakin oli siinä oviaukossa katsomassa sitä. Ja sitten Jaska oli, että moi ja tai säkin tulit ja... Sitten mä sanoin, että mä oon ehkä seuraava. Joo. Ja se oli vaan, että siis meet sä tonne lavalle. Mä oon, että meen. Ja se oli, että okei, tsemppiä. Vähän silleen, sen ilma oli sellainen, että apua. Joo. Sitten musta oli jotenkin niin siistiä jopa, että menen sinne, vaikka ihan hirveetä. Ja sitten mä muistan, että jännitti ihan hirveästi, mutta sitten... Siinä ei kestänyt kuitenkaan liian kauan, että tuli ne ekat niin kuin naurut, niin sittenhän se oli ihan mahtavaa. Sehän vaan...
Sitten se meni niin hyvin. Se meni niin kuin hyvin. Nyt jos sen näkisi, niin voi olla, että en tiedä kestäisikö se aikaa, että olisiko se millainen. Niin. Mutta että nauro ja sitten sieltä tuli, sitten oli pikkujoulukausi jo alkoi, niin sitten sieltä tuli muutama pikkujoulukeikka seuraavalle viikolle. Joo, se on vähän eri tahti ollut siinä. Mä katsoin sitten myös, että kun sä 2001 teit ekan keikan, 2002 sä voitit vuoden stand-up-tulokkaan, 2003 alkoi Krisse Show televisiossa. Niin, tai Empuske varmaan. Niin mutta sitten oli se Krisse Show, ja musta se on niinku aika nopeasti, niin, että kahdessa vuodessa nopea. Tavallaan jo oma show telkkari. Niin, älyttömän nopeasti meni. Et melkein yhtä nopeasti kuin mulla, että 2009 eka keikka ja nyt 2020 podcast. Ihan älyttömän hyvä, mutta kato, ajat on muuttunut. Mutta sitä ennen mä haahuilin niin pitkään, kun mä en tiennyt, mitä mä tekisin. Niin sitten musta tuntuu, että se meni niinku hitaasti se, kun mä en löytänyt sitä niinku väylää, mitä mä tekisin. Niin sitten se oli niin hyvä säkä. Mähän olin silloin, kun oli ne... Tavallaan kun olin sen kurssin käynyt, niin mähän olin siis Tikkurilassa opiskelemassa graafista suunnittelua jostain syystä, joka ei ole mun mitenkään juttu. Ja me just suunniteltiin jotain maitopurkkeja siellä ja mä mietin, että mä oon vähän niin kuin väärässä elämässä. Että mä oon niin kuin ahdistin, kun menin aamuisin, että se ei ole mun juttu. Mutta sitten mä olin päässyt sinne On The Rocksiin sitten silloin jotenkin tammikuusta varmaan, kun se oli semmoinen sen ajan kokeilu. Klubi, niin mä olin käynyt siellä aina välillä ja sitten mä oon kesken siellä maito-jukurttipurkki suunnittelutunnilla, kun mun puhelin soi, tietysti oli puhelin siellä päällä ja oli olemassa jo kännykkä. Niin ei saanut siihen aikaan äänettömälle. Ei saanut varmaan. Niin Riku Suokas soitti ja se oli nähnyt videon sieltä mun On The Rocksin keikalta, jonka Andre oli käynyt kuomassa. Ja sitten se sanoi, että tulisit se sinne Studio Pasilaan ensi lauantaina, joka oli jo kuitenkin, mihin ostettiin lippuja. Niin mun elämä niinku pelastui. Että mä muistan sen sellaisena hetkenä, että ei todellakin tulen. Ja sitten mä olinkin siellä varmaan joka lauantai. Ja sitten se aina pidensi niitä mun minuutteja. Aluksi mä olin siellä niin tietysti, viisi. Ja... Aika hyvin. Niin sitten mä aloin nähdä niinku jotain toivoa tässä elämässä. Joo. Onkohan toi monesti? Siis mäkin muistan, että mä siis kun ennen kuin tunsin sut, niin totta kai kun sä olit tuttu niinku telkkarista ja lehdissä ja muualla ollut, niin mä varmaan joskus on kanssa, että okei, tolleen sitä pääsee. Ja ajattelin, että mäkin muistan, että mä menin ekalle keikalle 2009, niin mä ajattelin, että joko tää on niinku, että mä oon niin hyvä, että huomenna soitetaan telkkarista. Tai mä oon niin huono, että mun ei tarvitse ikin miettiä tätä enää uudestaan. Tiedätkö, että niin. Et nyt on niinku selkeä, että niinku joko mä teen tätä tai en. Ja sitten mä muistan, että se keikka meni ihan hyvin. Että ei niinku oikeastaan kumpikaan. Että ei kukaan ei soittanut telkkarista, mutta silti selkeästi, että kannattaa jatkaa. Niin mä muistan, että perkele, kai tätä pitää ruveta tekemään sitten. Niin. Mutta musta tuntuu, että silloinhan se oli niin uusi juttukin, että kaikki kiinnosti. Että kaikki tuli sinne On The Rocksiin katsoa todella mielenkiinnolla sitä. Niinpä. Mäkin kävin joskus silloin nimenomaan katsoa niitä. Oli kyllä hyviä juttuja. Oli tosi hauskaa. Oh. Miten sitten, mutta et se ei, niinku, ei se tavallaan ollut sun, se tuli niinku yllätyksenä tavallaan kaikki se, että niinku, se hyppyinen Empuske, että sä pääsit sinne ja... Niin, sitten mä pääsin sinne, Suokas pyysi sinne Pasilaan ja sitten taas Hyppönen, Henkka Hyppönen tuli katsoa sinne Pasilaan. Joo. Ja sitten se pyysi sieltä koekuvauksiin. Kun eikö sun jälkeen oli vasta Ismo siellä? Joo. Samassa, joo. Sä olit se ensimmäinen. Itse asiassa se koekuvasi mut ja Andreen siihen Hyppönen Empuskeen, mutta ehkä ne ajatteli sitten, että kun oli kaksi miesjuontajaa, niin olisi hauska nainen siinä sitten se kolmas. Nyt se oli hyvä se, mä katsoin sitä, niin Wikipediassa oli suora sitetti siitä, että Krisse toimi seurapiirireportterina ja herätti hieman hämmennystä, sillä osa katsojista luuli hahmoa oikeaksi ihmiseksi. Niin ajattelee, että onko sarjakuva-hahmo. Niin. Mitä ihmettä, mutta ilmeisesti ne luuli, että se on tosissaan. Luuli, että on tosissaan. Mä muistan sen kyllä, se oli oikein hauska osuus sitä ohjelmaa. Se olikin tosi hauska. Joo. Ja se oli aina suora. Mä olin aina jossain. Ai niin, se oli suora lähetys? Joo. Siis mä aina menin sinne studiolle meikkiin ja sitten aina taksilla tai jollain johonkin. Niin, niin. Sitten oli aina se niin kuin minuutin varmaan kesti se tai jotain. Mutta on se jäänyt, koska mä muistan sarjasta paljon muuta kuin sen. Niinhän mäkään. Niin. Sen ja sitten sama kuin Ismo jatkoi sitä seuraavana, niin. Se Keski-Suomen kirjeenvaihtaja. Niin. Mutta siis siinä oli niin kuin puolensa just siinäkin, että moni luuli silloin, että mä oon ihan... tosissani niin kuin jotenkin ihan hölmö, niin sitten pystyy aina vähän niin kuin yllättämään. Mutta myös silloin, kun alkoi niin kuin ne stand-up-keikat, niin sitten kukaan ei vielä tunnistanut. Ennen kuin oli siinä missään tuossa Hyppösessäkään, niin niissä keikoissa oli puolensa, että kukaan ei tiennyt mua. Joo. Niin silloin mä tein vähän sellaisia soluttautumiskeikkoikin, mikä ei ollut mun idea, vaan että mua pyydettiin vaikka tarjoilijaksi jonnekin bileisiin ja sitten mä aloin pölisemään. Niin ne mun jutut oli silloin jotenkin sellaisia, että ne oli ihan kauhuissaan ne ihmiset, ehkä jopa minuutin. Että mä olin jotenkin ihan
kuitenkin mua jännitti ja sitten mä vaan puhun jotain ihan käsittämätöntä ja kaikki on vähän niin kuin pelkää mun puolesta. Mutta sitten sieltä tuli aina sellainen joku takuuvarma vitsi. Joo. Ja sitten tuli niin kuin tavallaan se keikka. Niin se toimi tosi hyvin niin kuin, tavallaan, että, se, että kaikki yllätty siinä. Mutta sitten kun olikin yhtäkkiä telkkarissa, niin se kääntyi niin päin, että no tämä on nyt tämä. Että oppa nyt niin kuin hauskaa, että ne olikin heti alusta asti, että nyt pitäisi niin kuin olla hauska. Mm. Niin se ei enää toiminut samalla tavalla se mun alun. Joo. Että se pitikin mennä aika nopeasti niin kuin niihin vitseihin. Niinpä. Mutta sitten se taas tasottui, sitten se taas muuttui. Mutta että silloin niin kuin eri, tavallaan musta oli tosi hauskaa silloin alun perin, kun kukaan ei tiennyt. Että kuka mä oon. Joku outo, vähän paniikissa oleva pieni tyttö. Joo, se ei onnistu enää. Se ei onnistu enää. Ei. No, mutta hyvä. Onko se sitten, onko se, kun tuli tuosta mieleen, että tietää, että on, niin kun se on mielenkiintoinen toi stand-up-hahmo lainausmerkeissä, että koska siis ainahan se on niin kuin, että siinä on iso osa omaa itsensä kyllä, mutta miten se niin kuin sulla, kun mä kuulin joskus tämmöisen näin, mä en tiedä, onko sä kertonut tämän vai onko mä lukenut jostain, mutta kun sä menit sinne stand-up-kurssille ja soitit veljelle Sepulle jotain, että mä oon menossa tämmöiseen stand-up-kurssille, nyt mä muistelen tätä vaan, että voi olla, että sä tiedät paremmin mitä itse. Niin, mutta mun mielestä soitin silloin, kun niin se lähestyi se oikea keikka. Okei, että miten se on? Vai soitiks mä sen kurssin? No joka tapauksessa. No kun mä muistin, että se oli joku tämmöinen näin. Ehkä sitä kurssin loppuesitystä varten. Ja sitten oli joku tällainen näin, niin. Että no, miten se, et, no se on sellaista niin kuin stand-up, että siinä niin kuin haukutaan ihmiset itseänsä. Puhuu omista heikkouksista ja sitten oli jotenkin, no eihän mulla ole sellaisia. Niin. No kerro se. Niin se oli tosi hyvä. Eppu sanoi, että sä voit puhua, jos sä oot tosi niin kuin ylipainoinen ja musertunut ja epäonnistunut tässä elämässä. Ja että puhu sun kaikista huonoista puolista. Niin mä sanoin, että ei mulla ole, kun mulla on vaan hyviä puolia, että kun mähän oon ihan täydellinen. Joo. Niin saat puhua siitä, niin sitten tavallaan sit mä aloitinkin sen tavallaan silloin jo sit siitä, että kun mun veli on 10 vuotta vanhempi, että mua tehtiin niin kauan, että musta tuli näin täydellinen. Ja sit tavallaan niin, se koko asenne menikin just niin, että kerroin kaikesta, mitä mulla on sattunut, mutta ne ei ole niinku mun syytä. Joo. Aina jonkun muun. Että se tavallaan syntyi niinku, tavallaan itsestään. Niin, syntyi. Joo. Ja sitten taas yhtäkkiä se olikin vähän, että sit kun meillä on esimerkiksi VHS:llä, meillä on paljon VHS-kotivideoita. Joo. Missä mä oon vaikka Eppuolais vaihto-oppilaaksi, niin mä oon varmaan 6. Joo. Niin siinähän mulla on ihan sama tyyli yhtäkkiä siinä kyllä, että mä alan haastattelee Eppua. Niin mä oon ihan silleen niin kuin jotenkin tällainen ja kysyn silti ihan tosissaan, mutta kuitenkin vedätän sitä. Joo. Et tavallaan se, että ja mä olin paljon rohkeampi siinä pienenä. Ja sit musta tuli taas ujompi, kun mä olin teini. Niin sit kun alkoi tehdä niitä keikkoja, niin se alkoi tulla se sama reipas 6-vuotias tavallaan sieltä. Niinpä. No kun mä mietin sitä, kun jonkun lailla sut tunnen, en mä näe semmoista eroa, kun joissain näkyy, että kun ne menee lavalle, ne muuttuu niin kuin, tiedätkö se persoona ihan täysin, niin ei siinä niin kuin mun mielestä tapahdu suurta. Ei, mutta se mut alun perin varmaan paljon enemmän, koska mulla on hirveän vähän niitä mun keikkoja nauhalla, mutta mulla on just ihan niitä ekoja. Joo. Niin siinä mulla on selkeämpi, että mä selkeästi teen ihan niin kuin hahmoa, koska mä oon ollut niin paniikissa. Niin. Että mä menen siellä lavalle, niin mä teen heti jonkun tällaisen ilmeen ja puhun vähän näin, että mä teen enemmän sellaista oikein karikatyyriä jostakin. Niin just. Mutta sitten, mitä enemmän niitä teki, eikä enää niin jännittää, mutta sitten muuttui niinku oma. Et nykyisin mä en näe siinä niinku mitään eroa itseäni, paitsi että mä oon kilahtaneempi. Että mulhan on, se asuhan on muuttunut koko ajan, vaan että on isommat tyllit ja enemmän kimalletta. Ja tavallaan, niinku, että voi puhua ihan mistä vaan ja voi olla, että mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä huvittavampaa se melkein on, että joo, ja siihen tulee vähän semmoinen surullisen, tai siis silleen niin, että tyllit edelleen. Joo, ja sitten tavallaan, että ikää tulee ja muuta, mutta silti mä olen ihan niin kuin. Niin, ja mä oon kauniimpi kuin mun lapset on. Joo, se on mielestäni hieno hetki. Ja siis, että lapset voi, silloin alun perin mä puhuin, että mä opetan mun lapsia sanomaan mua, niin kuin, että kun ei opi sanoa äiti, että mut mä opetankin sanoa siskoksi. Niin. Niin tavallaan, niin sittenhän se asenne on vieläkin, että mä niin kuin käsitän, että ne lapset kasvaa itse vanhenee. Mä en oikeastikaan käsitä tätä ajankulua. Mitä mä välillä niin mietin, että johtuuko se siitä, että on niin paljon tekemisissä lapsuuskavereiden kanssa, niin tavallaan kun on ne samat ihmiset koko ajan siinä, niin sitten ei huomaa, että kaikki että ne on. Niin se on eri asia, jos näkisi ne, niin kun mä en ole niin paljon, niin sitten kun näkee, niin se on, niin se on aika hurja nähdä joku, tiedätkö sä törmäät johonkin vanhaan yläaste kaveri ja se herran aika, mitä tolle on niin kuin itse ei ole muuttunut. Ja sitten itse tajuu, että se katsoo ihan samanlainen mua, että niin kuin herranen aika, että toi oli ennen vetreä. Niin, mutta mä en tajua sitä, mähän käyn usein siellä, missä mä oon syntynytkin, niin. Hollolassa. Niin tavallaan se on tosi vaikea käsittää, että aika menee, koska
Mä oon ihan niin kuin siinä samassa 83 kesässä usein. No niin, mulla on vähän sama. Mä asun vieläkin, katso samoilla seuduilla, kun mä oon niin. Nimenomaan sit sun naapurista niin, kotoisin. Niin. Ja niin, kuin, niin siellä niin sitten niin kuin huomaa, että ai, tuohon on rakennettu talo. Niin. Ja niin kuin ei mitään. Ja tässä asuu se, no se on jo kuollut. Aijaa. Niin, siksi ei tunnu niin kaukaiselta ehkä. Ei. Niin. Mutta että on se hämmentävää. Se on hämmentävää. Mutta meillä on vielä hyviä vuosia. On. 3. No sulla. Niin. Miten se, mä naurattin sen joskus, me mentiin yölle keikalle just tästä sun esiintymisasusta. Ja sit, meillä on yhden illan keikka jossain Jyväskylässä. Ja sulla oli semmoinen järjetön matkalaukku. Mä sanoin, onko sä menossa jonnekin reissuun vai niin jonnekin? Niin sä ajat yllit. Se oli vaan se sun hame. Niin varmaan, kato kyllä on vaihtanut. Niin. Vaihan kesken. Yleensä mulla on niin 2 tai 3 tylliä. Totta. Mutta eikö sua missään vaiheessa niin ärsytä, että miksi mä oon valinnut tämän tien? Eikö mä vois vaan mennä? Ei mä en vois muuten mennä. En mä oikein vois mennä enää niin kuin näillä. Niin. Se on niin kuin osa sitä. Mutta ne on hienoja. Mä muistin, että mä näin sun ekan keikan varmaan siis niin kuin ihan livenä niin kuin paikan päällä. Me oltiin yhdessä joskus saman laivalla keikalla Pirjon kanssa, sinä ja minä. Mä muistin, että mä en ollut silloin, niin kuin, mä en ihan tajunnut, mutta nehän oli semmoista niin kuin happeningit se sun keikka. Että siellä vietettiin sun häitä ja niin, sitten yleisö lauloi sitä. Ja silloin varmaan synttäreitä vielä vietettiin, sitten vaihoin sen häihiksi. Mä en ole ihan varma, kumpi se oli, mutta mä muistin, että se oli, mä olisin, että niin joo, tämähän on ihan eri. Tiedätkö, että jotenkin niin kuin itse tulisi minulle, että miksi mä vaan kerron vitsejä, kun toi voisi tehdä mitä vaan. Niin. Että se on kyllä hyvä. Se on aika interaktiivista. Joo. Mutta, mutta niin. se on ihanaa. Sitähän mä nykyisin vaan selitän, että kun mä, että mä kaipaan niitä mun häitä, niin sitten mä oon keksinyt, joo, että mä voin aina leikkiä niitä, niin mä voin vaan aina leikkiä niitä. Joo. Ja sitten on aina erilainen sulhanen ja niin. Joskus se on niin kuin laajempi, että on kaasot. Ja. Joo. Ne on kyllä hauskoja. Miten sä pystyt sitten, kun mä huomannut, että kun se on niin positiivinen se sun hahmo, tai se, sinä oot positiivinen, kun moikkaat kaikkia ihmisiä kaupassa niin, ja muuta. Mutta onko se sitten, voiko sulla ikinä olla sellainen, että nyt sua vituttaa niin paljon, tai joku tiiäks, että... Ai kun menee keikalle. Niin, tai siellä lavalla, kun sehän on se vähän passiivis-aggressiivinen ehkä se sun siellä lavalla. Niin se, on. Mutta, niin kuin, mutta et, ei suuttu semmoista... Mä huomannut, että yleensäkään niin kuin... mua ei niin, kuin niin hirveästi ärsytä, joo, mutta mä en tiedä, onko se nyt tää niin kuin... iän karttuminen, että on ruvennut, että jos joku asia ennen ärsytti ihan vähän, että jos, joo, joku on vaikka mulle, tiedäksä, jotenkin epäreilu, joo, tai vähän inhottava, niin mua ärsyttää niin kuin todella paljon. Että se on, mä oon ruvennut ärsyttää enemmän. Joo. Heli Sutela sanoi, että se liittyy niin kuin vissiin tähän ikään. Että niin tulee niin kuin ne tunteet vähän vahvempana. Että ei ole enää silleen, joo, niin, vaan että on niin kuin puolustaa enemmän itteensä. Jos joku epäreilu jossain asiassa, niin tulee niinku todella. Joo. Mutta sen voi, ei mä oon siinä lavalla. Sitten jos siitä keksi jonkun jutun, niin sittenhän se voi kertoa niinku vähän just silleen aggressiivisen iloisesti. Niin. Mutta jos mä meen jonnekin keikalle, niin mua... Tai siis mulla on niinku sellainen niinku vamma jotenkin päässä, että muahan ei kauan ärsyt. Mähän niinku unohan tosi nopeasti. Että mulla ei ole vaikka koko päivän ärsyttäisi joku... Se voi olla ihan hyväkin. Että se on vaan sellainen nopea. Joo. Mä oon huomannut, mulla käy toistepäin. Musta tuntuu, että mä oon niinku rauhoitun. Niin, kun se on miehillä ehkä se. Niin, se jotenkin, kun mä muistan, että mä olin silloin teini, mä olin hirveän kova suut. Mä niin kuin vitutti. Asiat oli niin kuin semmoisia maailmaa suurempia. Joo, kato, kun mulla ei ollut. Niin. Se menee toisin päin varmaan. Ja sitten nykyään mä oon silleen, aah. Mutta siis mä oon aina niin kuin lähtökohtaisesti niin onnessani kyllä, joo, kun menee keikalle. Joo. Et harvoin, mieluumminkin siis se on ollut hankalaa, että on joku läheinen kuollut. Että on, no, ollut niin kuin hirveä suru ja sitten ei kuitenkaan voinut perua sitä, joo, keikkaa. Onko sulla ollut se siis niin kuin on aidosti, että on niin kuin... On, niin niistä mä en oikein muista koko keikasta. Sitten se vaan tavallaan, joo, meni jossain, tavallaan meni ihan hyvin varmaan. Joo, no kun mä en nyt sano nimeään kuin tämmöinen asia, mutta yhden koomikon kanssa jutteli, joka kanssa just ennen, ne oli laivakeikka ja sai puhelun just, että hänen isä on kuollut. Joo. Ja sitten se niin kuin keikka kuitenkin, niin kuin joku yksityis tämmöinen tilaisuus siellä laivalla, missä niin esiintyi, niin se sanoi kyllä järkkäri, että nyt on tällainen tilanne, että hän ei tiedä. Sanoi, että ei muista mitään siitä keikasta, niin, mutta sitten sanoi, että järkikäteen ihmiset, että meni tosi hyvin. Niin. Niin kuin, että se on kyllä. Mulla ei ole ikinä onneksi se on vielä tuommoista tapahtunut. Että mä tulin noin ihan mun lapsuusystävän siis hautajaisista suoraan yhdelle keikalle. Joo. Niin, mä en muista sitä keikasta mitään, mutta mä muistan vaan sit sen jälkeen, että oli kuitenkin semmoinen niinku jännä olo. Mutta en mä menisi, mutta jos joku asia ärsyttäisi, niin mä saisin sen kyllä pois ehkä mielestä, että ennen sitä keikkaa eihän sinne niin voi niin mennä. Vihasena voi mennä. Niin se on totta. Paitsi jos se olisi mun tyyli olla. Niin, siis mä ajattelin, että se olisi aika toimiva, että se tyylissä rupeisi kuulua yhtäkkiä, vittu saata. Niin, kyllä sen voisi ehkä sanoa. Muuten mä oon sitä mieltä, että kannattaa sanoa rehellisesti. Että esimerkiksi kun mä muistan yhdessä helsinkiläisravintolassa, mua aina jännittänyt ne keikat. Joo. Mä muistan, että kerran mä pääsin ihan sen melkein paniikkikohtaukseen siellä, kun mä odotin sitä mun vuoroksi. Vaan kun kesti ja mulla, mä olin ihan niin kuin jo, mä en niin kuin hengästynyt, jos mä jännittää. Tällainen.
Mutta mä en vaan voi niinku mennä kohta tonne. Mä jännittää jotenkin. Ehkä hirveä tauko oli ollut siitä edellisestä keikasta. Ja sitten mä menin ja sitten mä huomasin, että kun mä kävelen sinne, niin mä oon niin hengästynyt vaan siitä paniikista. Niin mä en voi vaan alkaa puhua ihan kuin jos mitään, vaan mun oli pakko sanoa niille, että mä jännittää jostain syystä niin hirveästi, että kattokaa, kun mä oon hengästynyt. Että mä en niinku pysty hengittämään suunnilleen. Ja mä oon ihan niinku yriotti tuolla noin todella tuolla takana. Että ihan kauheata. Että antakaa mä hetken nyt. Sitten me hengitettiin yhdessä sen yleisön kanssa niinku syvään. Joo. Ja sitten mä sanoin, että mä tuun uudestaan. Joo. Ja sitten tulin uudestaan. Ja sitten se meni ihanasti, koska mun ei tarvinnut esittää, kun mä olin sanonut, että mä oon jännittää, niin niinku ties. Ja sitten nekin oli helpottuneita, että se meni nyt ohi. Mutta että jos mä olisin alkanut vaan papattaa silleen paniikista, niin se olisi mennyt pilalle. Että kans se oli niinku rehellinen. Joo. Ja jos ärsyttäisikin joku yhtäkkiä, jos kävisikin jotain, niin kyllä sen varmaan kannattaisi kans sanoa. Niin kyllähän se kannattaa sitten tavallaan se tunnetila, mikä on päällä. Niin. Jos niinku nyt tapahtuisi, että nyt ette usko minuutti sitten joku, oli tosi hirveä juttu tuossa. Niin, ei ehkä sitä, että tulin juuri ystäväni hauta, se on ehkä. Joo, sitä ei sit on vaikea siitä mennä johonkin kevyempään. Jo. Juuri luin lehdestä, että nyt on räjähtänyt pommi ja 18 lasta on kuollut tuossa. Joo, ei. Ei ehkä semmoiset. Onhan itkin ollut, joku kertoi, Anders Helenius kertoi, oli keikka, just kun oli se Kongin kankaan, se bussionnettomuus, se missä niitä kuoli niitä nuoria. Se tuli just se, ja sitten piti mennä lavalle. Niin. Ja se on kyllä sellainen. Ja niin se tsunami oli silloin. Että oli, sehän oli just kanssa, että silloin mä ajattelin, että mä ei voi mennä enää mihinkään kertoa enää ikinä mitään. Niin, ja se on semmoinen. Mut vaan. Me oltiin Andersin kanssa just Tanskassa Kööpenhaminassa keikalla. Minä ja Robert Pettersson ja Aatu Raitala ja Anders Helenius. Ja siellä oli silleen, että terroristi-isku, siis tämmöinen, että joku hyökkäsi jonnekin, se oli se joku pilapiirtäjä, joka oli piirtänyt jonkun Muhammed-kuvan, ja sitten sinne yritti hyökätä sinne murhaamaan sitä, mutta ei onnistunut, mutta tappoi jonkun, tieksä, turvamiehen tai jotain. Ja se oli just tapahtunut ennen, ja sitten meidän piti jotenkin sanoa se, että muista Anders aloitti englanniksi, että on ollut surullinen päivä, ja niin kuin, mutta yritetään, että nauretaan, että ei anneta, sitten se oli joku yleistyminen sille. Anteeksi, mitä on tapahtunut? Hän ei ole kuullutkaan. Ei, piti sitten kertoa sitä. Silleen, että jutellaan tauolla, että miten se käy. Niin, ei kannata sanoa ehkä, että niin kuin kaikki olettaa, että kaikki tietää. Mutta se oli odotettu, että sitä ei saatu kiinni vielä siinä vaiheessa. Niin meidän keikan aikana se oli hyökännyt vielä johonkin toiseen paikkaan, jos oli tullut joku, ja sitä jahdattiin, niin sitten me ei saatu poistua siitä baarista. Apua. Ei saanut mennä ulos niin kuin tiettyä aikaa. Sitten kaikki linnoittauduttiin sinne, ja sitten lopulta, kun päätettiin, että nyt mennään niin kuin kämpälle, ja sitten oltiin lähdössä, niin joku nainenkin tuli Andersille ja sanoi, Anders, don't go, you have 4 children, don't go. Ei. Sitten me luikittiin peloissaan sinne kämpälle. Silläkin on 4 lasta tosiaan. Niin, ei ole totta. Joo. Aika raskasta. On. No mitä sit sä oot ollut Euroviisuissa? Mä muistan sen hyvin. Euroviisuissa, kun Suomen oli siellä Senaatintorilla. Niin sekin oli ihan tähtihetkiä elämässä. Niin, no kun mä just mietin, että mikä se sit on, niin kuin Euroviisut vai Tanssii tähtien kanssa? Onko sulla niin, joku ne sellainen, molemmat mikä on, kyllä. On sellainen, niin kuin, mikä ei jäänyt mieleen, niin kuin, tai on jäänyt mieleen niin kuin isoimpana? No, ei, ne on yhtä ihania kyllä. Joo. Samoin kyllä on kaikki kesäteatteritkin, missä on ollut, ja kaikki UIT-revyyt ja kaikki, niin kaikki on ollut sellaisia elämää suurempia. Että mä oon niin kuin, aina kun on loppunut, niin mä en ole meinannut päästä siis yli siitä. Joo. Että mä oon niin kuin 1,5 vuotta niitä surruja kaivannut. Pidikö susta tulla, kun eikö sä opiskellut Stadiassakin? Mm. Kun se on meidän yhdistävä tekijä niin, myös. Mä olin on. Sua vuotta alempana kurssilla, mutta sä olit jo lopettanut, kun mä aloitin. Niin kun mä en olla siellä vuoden. Joo. Sitten mulla alkoi just olla niitä keikkoja, että mä vähän niin kuin myöhästelin sieltä ja olin pois. Joo. Olitko Pekan kanssa sitten samalla jalavan? Ei, se oli mun aikaisemmin. Se oli sitten taas aikaisemmin. Joo. Koska ei sekään näkynyt siellä sitten enää, kun keikat alkoi. Niin, mutta mä en käydä vaan vuoden. Mä kyllä harmitti, koska siis se oli musta tosi kiva luokka ja kiva koulu ja kaikki. Mutta sitten jotenkin se, mä en tiedä, olisiko ne on voinut niinku yhdistääkin sitten jotenkin sen koulunkäynnin ja sen. Mutta silloin mä pääsin niinku vaan, mulla alkoi olla hirveästi kaikkea. Sitten mä ajatin sen. Mutta oliko se joku sitten, kun sä olit jossain kuvat, mikä se olikaan? Graafinen suunnittelu, mutta sitten se ei ollut oma juttu, mutta Stadiani teatteri. Oliko sulla joku tämmöinen näyttelijä, haave? Siis hain mä teatterikouluun silloin ylppäreiden jälkeen, mutta ehkä se oli, kun oli kasvanut tuollaisessa perheessä, missä kaikki on jotenkin näyttelijöitä. Niin siinä on pienet paineetkin, että aina sanottiin, että sustahan tulee kanssa. Ja mä itsekin aina ystäväkirjoihinkin mä oon kirjoittanut, että näyttelijä. Joo. Ja haaveilinkin siitä, mutta mä en tiedä, miten mä aina heti niin kuin, vähän niin kuin dissasin itteeni, että musta ei ehkä oo siihen, että kun mä mulla oli se väärä käsitys, että näyttelijät on hirveän ekstrovertteja. Vaikka mä en tiedä, miten mulla oli väärä käsitys, niin, vaikka oli lähipiirissä oli. Mutta lähipiirissä oli niin ekstrovertti näyttelijöitä. Tai meidän äiti ja veli varsinkin. Niin ne oli niin sellaisia, jotka haluaa esiintyä ja on äänessä. Ja mä olin paljon hiljaisempi, niin musta tuli sit aina joku siinä perheessä jää vähän enemmän yleisöksi. Niin mä olin ehkä se. Niin mä ajattelin, että ei musta
ole, että mun pitäisi olla jotenkin enemmän sellainen räiskyvä. Se oli niinku väärä käsitys sinänsä. No mutta, joo, ja sitä paitsi nythän sä oot näyttelijä. Niin. Sä oot tehnyt vaikka miten paljon kaikkea. Niin. Tavallaan sitten onneksi ajautukin siihen, mutta kyllä mä hain sinne kouluun ja sitten mä olinkin vähän helpottunut, kun mä en päässyt. Joo. Ja kaikki muut oli ihan pettyneitä. Niin. Mutta kyllä se aina niin kuin vaivasi, että sitten tuntui, että on väärässä elämässä, kun yritti tehdä kaikkea mahdollista muuta. Niin mä aina mietin, että no mut ehkä ohjaajaksi tai ehkä niin. Niin kuin jollain lailla mä halusin siihen niin kuin teatteriin, mutta en välttämättä näyttelijäksi. Ja se oli kuitenkin sitten, jos vaihtoehtona oli mennä graafista suunnittelua, jotain luovaa kuitenkin. Että se niin. Niin kuin... Mutta sitten se stadia... Niin kuin mä ajattelin, että no sehän sopii mulle sellainen teatteri-ilmaisuohjaaja. Joo, se oli hyvä koulutus. Siis oikeasti niin muistin, että siellä oli niin paljon erilaista, siis niin kuin kaikenlaista niin. Mahdollista pysty tekemään. Ja siellä mä ehkä niin kuin reipastuinkin vasta. Että siellähän mä ajattelinkin, että no vitsi, mähän olisin nyt jos olisi uudestaan hakenut teatterikouluun, niin mä olisin ollut siellä jotenkin valmiimpi sinne, kun siellä tehtiin kaikkea. Niin. Mutta kyllä mä olin, vaikka mä olin vuoden, niin kyllä mä olin luokkakokouksessa ja ihan niin kuin muistelen heitä. Joo, se on kivoja tyyppejä. Ehti tutustua vuodessa kuitenkin aika hyvin. Oh. Mutta se on vähän kans mulle taas sitä, just, että mä halusin aina näyttelijäksi, niin kuin aina. Mm. Aina kanssa, sit mä olin myös aika ujo samaan aikaan, mutta hirveän. Niin. Se oli jännä, että mä aina hain teakkiin 5 kertaa näyttelijäpuolelle, ikin päässyt minnekään. Sitten mä pääsin sinne stadialle, ja sitä kautta musta sit lopulta tuli, että mä olin siis niinku just jossain Imatran teatterissa ja Kokkolassa ja muualla, ja mä olisin, että tätäkö se nyt on? Siis tuli enemmän semmoinen, että kyllä haluaisin jotain muutakin. Niin, vähän pettymys. Joo, että niinku, ja varsinkin teeksä Kokkolassa ja muualla. Mä olin siellä, kun mun ensimmäinen lapsi syntyi. Tai niinku, ehdin Pasilan asemalle, kun se syntyi, mutta olin niinku Kokkolassa, kun se synnytys käynnistyi niinku yhtäkkiä, kun se tuli ajoissa. Ja, oliko sen arvosta sitten? Sitten mä hirveellä vauhdilla tiedätkö Kokkolasta junalla ja Pasilan asemalle mä pääsin, kun se oli syntynyt. Ei! Joo. Siis oli, mä vielä hyppäsin taksiin siinä vaiheessa. Mä en tiennyt, että se on jo syntynyt. Mm. Hyppäsin taksia sitten, että kätilöopistolle nopeasti. Ja sitten taksikuski, aha, onko perheenlisäystä tulossa? Mä olin, on. Ja sitten mä ajattelin, että nyt se varmaan, niin kuin, nyt lähdetään. Ja sitten se, selvä. Ja pysähtyi heti keltaisiin valoon. Ei, mitään. Se meni yhtään nopeasti. Ja sitten mä jättiin siihen kätilöopiston eteen. Ja sitten sit mä olin, että käyhän Visa Elektron. Sanoin, kyllä käy. Sitten mä tiedän, jaa. Oikeasti. Se yritti liikuttaa sitä autoa, että tulee parempi signaali, että se menee läpi ja... Sitten se oli sille, niin onko sulla yhtään käteistä? Mä sanoin, ei ole, kun mulla on vaan tämä, että oisit nyt vähän sanonut, kiire. Että nyt... Sitten se lopulta oli, no talo tarjoaa. No ois sanonut heti. Jos olisi sanonut heti, niin mä olisin sen jälkikäteen lähettänyt sinne jonkun, tiedätkö jotain kiitosta. Niin. Mutta kun se oikein niin miettii, että missään on lähin pankkiautomaatti. Voi ei. No mutta toisaalta sä muistat tonkin. Muistan, ja se on kiva tarina. Niin. On. Lapsi ei vieläkään tunnista mua sen takia. Mutta onko se sun näköinenkään? Ei. Niin. Ei. Se on hyvin outoa, että hän on aivan eri värinenkin. Niin. En tiedä, mistä johtuu. Mutta joo. Mutta toisaalta niin sitä just, että sit pääskin tätä kautta tekee kaikenlaista. Kun en mäkään ehkä ajatellutkaan, että mä haluaisin vaan olla näyttelijänä jossain teatterissa koko ajan. Tai siis mä just ajattelinkin tai mietinkin, että mitä niin kuin alkaisi tehdä, että jotain jotenkin siihen maailmaan, mutta kaikenlaista. Niin sitten on kyllä päässyt tätä kautta, mikä olikin ihan siis onni. Joo. Miten Siskonpeti muuten tuli nyt mieleen? Mä en sitä tajunnut, mutta siis sehän on ihan mahtava sarja. Sehän on ihan mahtava. Niin on. Niin, oliko se, päätitte vaan ruveta tekemään? Et... Ei, se oli, oli vissiin vähän juopottelemassa Riihimäellä Niina ja Katja Lappi ja Anna Dahlman, olisiko ollut sitten kanssa siinä, ja Pirjo. Joo. Pirjo ja Niina miettii, että ketä ne pyytäisi siihen muita, ja sitten Pirjo... Oli Sannan kanssa tosi paljon tekemistä, niin soitti Sannalle ja Niina soitti mulle. Joo. Ja sitten me pidettiin palaveria, että jotain voisi keksiä. Sitten siitä tulikin tosi kiva. Niin tuli. Hirveän kiva. Joo. Pari miestä otettiin siihen. Ja... Joo, mutta ei kukaan niitä muista. Ei kukaan niitä muistaa, mutta ne kirjoitti siihen ihan hyviä juttuja. Tosi mun suosikki on kyllä siis, se oli ihan mahtava se yksi ketsi, missä Jape on sivuroi, missä Pirjo on se estynyt ja ei suosittu, sä oot aina, että mennään tonne, meitä on pakettiautoon ja et mene sinne. Ja mun suosikki on se, että Jape tulee jossain puistossa, tuu tonne metsään, sen läpi mennään, siellä on kiva semmoinen pihakahvila. Niin, ihan hirveetä. Et mene sinne ja sit siellä on se ihana kahvila ja Krissillä, ei kun toi Pirjo päätyy lopulta ottaa jotain. Sinne maakuoppaan. Joo, maakuoppaan ja sitten soittaa, saiko tehdä mun selkänahasta siivet? Järkyttävää hauska, mutta hirveä juttu. Ihan hirveä juttu. Mutta sitäkin mä kaipaan. Kaikki tällaisia ihania juttuja. Eikö sitä voi tulla lisää? Voi tulla. Niin. Monta kautta sitä tehtiin? 2? Olisiko ollut 4 jopa? Vai 3? Tiesin. 3 tai 4? Niin, no jos et säkään tehdä, niin ei munkaan tarvitse. Voiko se olla jopa 4? 3. Sovitaan 3. Googletetaan kohta.
Kohta kuulen. Mulla on tietokonekin tuossa, miten meijäksi arvaa sitä. No mitä nyt? Tämä vuosi on ollut, sä oot kutonut ja hommannut koira ja käyt tanssitunneilla, mutta onko sulla jotain niin kuin työn alla? Jotain sellaista? Olen noita keikkojakin saanut tehdä, onneksi kyllä. On. Helin kanssa oli ihan kivasti tässä nyt syyslokakuussa. Joo. Niitä ja tyssäs taas. Sitten ne tyssäs taas. Nyt ei oikeastaan ole noita pikkujouluja kellään. Niin kuin no niin. Ei. Ei ole aika ankeita. Mutta ei sitäkään tavallaan osaa harmitella, kun se on vaan nyt tämä tilanne on näin. Sitten siinä on hyviäkin niin puolia. Kyllähän mä sitten pikkuhiljaa miettii, että se talo pitää maksaa ja kaikki tällaiset niin niin aikuisten asiat, että jostain pitäisi niin ruveta tienaamaan. Siskon peti 4. tai 5. kausi. Niin, se tulee. 6. joku. 7. kausi suoraan, niin ei tiedä. Niin. Okei, oliko sulla joku, mä kysyin sinut aiemmin, onko sulla jäänyt, tai laitoin sulle viestiäkin aiemmin, onko sulla jotain jäänyt, joku tämmöinen, mä en tiedä, kun tämä on nyt eka kerta, että me eka vieras, niin mutta mä ajattelin, että olisi hauska, että se on semmoinen osio, missä voidaan muistaa joku tiedätkö, stand-up-muisto, joku, joka on jäänyt erityisesti mieleen. Se voi olla sun joku oma keikka, mikä on ollut jotenkin hieno, tai sitten jonkun, kenet sä oot nähnyt, joku esiintyjä. No tällainen mulla tuli nyt. Joo. No, kun Ismo Leikola oli aikoinaan siis Jyväskylän Ilokivessä esiintymässä, ja olin samaan aikaan siellä keikalla, ja Ismo oli vähän semmoinen open mic, ihan lyhyen keikan teki siellä, mä en ollut ikinä nähnyt eikä kuullut, ja ne olikin sen ihan ekoja. Se oli niin sairaan hauska, että siis niin hirveän hauska. Ja sitten sen jälkeen mä soitin Riku Suokkaalle, että ootko sä kuullut tällaisesta Ismo Leikolasta, että senhän on pakko päästä sinne, kun meillä oli kesällä ne stand-up-festarit Hämeenlinnassa, tomaatteja. Sitten Riku sanoi, että joo, joku muukin mainitsi siitä, että ai onko se hyvä, että joo, pitäisikö se pyytää sinne. Pitäisikö se, että todellakin nyt, että jos joku muukin on maininnut, siis että se on ihan niinku hauskinta, mitä mä oon nähnyt. Sehän oli ihan käsittämättömän hauska. Joo. No, sitten se Riku oli, että mä pyydetään se sinne. Sitten tuli ne festarit. Se antoi sinne Ismolle varmaan niin kuin muutama 5-minuuttisen, vaan että no, tämä on vissiin joku tämmöinen. Ja sitten se oli käynyt tekemässä niitä. Sitten meillä oli loppubileet, siis siihen aikaan oli loppubileitä, nykyisin kaikki lähtee kotiin. Niin. Mutta silloin oli, sitten minä ja Heli oltiin sen Ismon niin kuin kimpussa siinä, että, kerro vielä se juttu ja se juttu. Ja se oli niin hauska, kun se ihan vaan kertoo niitä sitten näin. Sitten se tuli se Riku Suokas siihen ja sitten me sanottiin, että näit sä niitä Ismon keikkoja. Ja sä olet, ai tässä on nyt tämä Ismo. En ehtinyt. Mä olet, mitä? Sitten mä olet, että nyt kerro se sun jutut Rikulle. Ja sitten me mentiin sellaiseen, että Riku meni oikein istumaan, että no kerros nyt. Ja sitten siihen tuli muitakin, että meillä oli sellainen pieni rinki. Ja sitten Ismo kertoi, tavallaan siinä teki sen keikan. Ja siis kaikki niin kuin kuoli nauraa. Siis Riku Suokas oikeasti putosi siis siitä tuolilta, kun se nauroi niin paljon. Ja se oli ihan niin kuin onnessaan, se oli niin mahtava vaan se hetki, että siinä oli niin monta, jotka ei ollut ehtinyt nähdä sitä siellä. Ja kaikki siis nauroi niin paljon. Ja se Riku, että ei, nyt sä tuut, nyt kuule. Heti pidensi hänen minuutteja ja pyysi sitä vaikka joka paikkaan sitten. Mutta se oli jotenkin niin käsittämättömän hauska, kun ei ollut nähnyt vielä edes Suomessa ollut hirveästi tekijöitä. Niin, niin se oli sellainen, niin kuin, ainakin minun ja Heli upposi niin paljon. Että. Mut se on, joo. Toi on hyvä. Ismohan oli se, kun Amerikan, ei kun maailman hauskin. Mm. Ja Amerikassa oli myös hauska, kun mä katsoin niitä, mitä se oli siellä tehnyt. Ja sitten se tuomarit, kun ne puhuu siellä. Kun jotenkin ajattelin, että siinä on niin kuin tämmöinen aloitteleva koomikko. Niin. Jotenkin sitten se tajui, että kun se on niin kuin todella hyvä ollut jo niin pitkään. Niin, niinpä. Mutta se oli, no sen takia se voittikin sen. Niin. Se oli niin hyvä, mutta musta se on vaan niin hauska, kun ne kohteli sitä jotenkin silleen vähän kuin. Niin. No sinä kun et niin tiedä ja sitten katsoi niitä tuomareita, niin Ismo oli tehnyt pidempään kuin moni niistä. Ja sitten Ismo oli niin ihana silloin, kun ei kukaan, ei mä ainakaan Helin kanssa, jos joku meille sanoi jossain bileissä, että kerropa se sun juttu. Enkä muistaakseni me nyt ei oltu silleen heti kertomassa. Niin. Mutta se vaan, se jotenkin nautti siitä niin hirveästi, että se oli ihan semmoinen niinku hauska luonnonlapsi. Kiitos, se oli hyvä muisto. Niin, paras tähän mennessä. Oliko? Aini ei näitä ollut muita. No ei, mutta mä luulen, että toi voittaa. Tämä on se, mihin mä vertaan aina. Sitten tulee seuraava vierassa joku Ilari Johansson. Mutta se oli just sellainen, että Ismo Leikola, että nimi mieleen tyyppinen. Joo. Eikö Ismo voittanut niin vihannespalkintoja eniten tomaatella aina? Varmaan. Joo. Ja sitten sit sen tulokas. Ja. Niin. Eikö se voittanut sen? Voittiko sen? Voitti sen jälkeen. Joo. Kai se on voittanut niin, kaikki kilpailut sen jälkeen. Hyppöseen mun jälkeen. Se on seurannut niin kuin sun jälkeen. Se on seurannut. Mutta sitten se meni ensin sinne Amerikkaan, koska se minä ja Heli ei tiedetty siitä kilpailusta. Niin. Me tiedetty. Mutta sekin oli joku, se kilpailu oli joku ihan sattuman kauppa. Eihän se Ismo sinne ilmoittautunut, vaan joku ilmoitti Ismon. Niin, ei miksi me ei kukaan ilmoittanut meitä. Joo.
Niin. Onko sä tehnyt englanniksi keikkoja? Oon mä tehnyt silloin aikoinaan. Niin. Muutaman. Mä muistan, että yhden ihan pelkästään, että oli pelkästään, oli vielä jossain, no kaksikin sellaista joo. Sanotaanko, että oli 5 suomenkielistä ja sitten ehkä yli 100 jonkun muun. Niin, niin. Niin silloin mä ihan niin kuin käännätin sen jollain sen mun tekstin. Ja mulla on vieläkin se, just yksi päivä itse asiassa löysinkin ne ja luin niitä, niin ne ei ehkä nyt niin, niin. Mun mielestä kaikki toimi. Että mä olin vaan kääntänyt ihan suoraan, jotkut toimii suomeksi paljon paremmin, mutta. Niinpä. Mä oon nyt, kun on tää vuosi. Tai mä oon tehnyt niin kuin englanniksi jonkun verran, mutta niin kuin aina tietää ne omat rajat, että ei missään tapauksessa lähde tekemään firmakeikkaa vaikka englanniksi. Niin nyt on ollut niin eri tämä vuosi, kun ei ole mitään keikkoa. Ja sitten joku kysyy, että pystytkö tekemään 40 minuuttia englanniksi? Pystyn! Joo, niin kuin niinpä. Joo, ja sitten silleen, että herran aika, nyt se on tulossa niin. Ja niin kuin en mä osaa ollenkaan. Mutta mä muistan, että mä iloitsin siitä. Mä olin Kalastajatorpalla se toinen, niin siellä oli jotenkin eri maalaisia vielä. Niin ne kuitenkin tajusivat sen mun jutun. Joo. Siis, että mulla oli sielläkin sellainen ihana viininpunainen tylli. Mulla oli silloin vaan se yksi tylli, millä mä menin. Niin ne jotenkin tajus sen heti sen, että mä tulin niinku 100 kertaa ja ne joutui aina nousee ylös. Että siitä tuli ihan semmoinen taas vähän mun häätunnelma. Joo. Niin mä iloitsin siitä, että vaikka ei kaikki jutut musta niin käänny, niin ne tajus niinku sen jutun. Että ne oli ihan, että vaikka mä sanoin mitä, niin ne niinku kiltisti. Joo. Eikö niinku, se oli ihan euroviisut englanniksi? Tietysti. Niin nehän oli, niin se siinä niinku haastateltiin. Suomeksi ne selittänyt. Niin, niin siinä lähinnä haastateltiin. Niin. Niin, ne oli, joo. Niin. Siellä mun piti olla ensin siis ihan vaan ennen sitä lähetystä. Joo. Siellä niinku tekemässä ihan niitä mun stand-up-juttuja yleisille paikalla olleille yleisölle. Se oli aika hieno show. Mutta sitten ne yhtäkkiä keksii, että se voisi ollakin siinä lähetyksessä. Oh, ja se Euroviisut on muutenkin älytön. Siis mä olin katsoa silloin sen, siellä Hartwall-areenalla sen jonkun niin kuin kenraaliharjoituksen, saat jotkut liput. Niin. Mä en ole ikinä Euroviisusta. Mä oon rakastanut aina kyllä. Mä en jotenkin ikinä päässyt niihin mukaan. Mutta sitten kun oli siellä paikan päällä silleen, niin oli jotenkin, nyt mä ymmärrän tämän. Että onhan tämä ihan järjetön show. Mahtavaa. Se oli kyllä hieno kokemus. Sekin. Niin oli. Sitten mä oon mietitty sellaista osioa tässä aina näin, että me niin kuin höpissään tälle mukaviin, mutta sitten me voidaan paneutua johonkin ajankohtaiseen aiheeseen hetkeksi, jos me halutaan. Ja sitten mä mietin, että kun nyt oli noin Amerikan presidentinvaalit ja Joe Biden voitti, sitten on korona ehkä rokote, mutta sitten mä mietin, että ei ne kuitenkaan ehkä niitä. Ja eilen tuli kuitenkin tärkein uutinen, eli Minna Parikka lopettaa kenkien teon. Se on varmaan keksinyt jotain muuta. Niin on. Mitä mieltä sä oot? Se on keksinyt jotain muuta. Mitä se on keksinyt? No se varmaan haluaa, kato, se ei halua sillä lailla jämähtää paikalleen niin kuin minä esimerkiksi olen kuitenkin, niin kuin, että mä oon ihan tyytyväinen tässä nyt, missä ollaan, että mä haluaisin tehdä vaikuisesti näitä samoja keikkoja. Niin se ei halua enää tehdä. Se on erityyppinen, että se on löytänyt jonkun muun uuden intohimon. Se voi olla vähän lähellä sitä tietysti sitä sen. Kyllä tämä mä luin lehdestä tänään, että se jotain, että ei liity nimenomaan koronaan eikä muuhun, vaan että jotenkin, että kun on lapsia ja muuta, että haluaa enemmän niin, ehkä se on ollut ressi. Niin. Niin, mistä se tietää? Eilen mun vaimo Anja katsoi, sit kun toi oli lopettanut, sit oli jossain, niin kuin, en mä tiedä, Instassa tai jossain muussa sosiaalisessa jengissä, että onneksi mulla on näitä, niin mä katsoin jollain, oli siis kuva, missä oli siis varmaan 23 paria niitä Minna Parikan kenkiä, kun keräilyn niitä. Mä tohon on mennyt jonkun verran rahaa, eikö se maksaa hirveästi? Hirveästi maksaa. Mulla on yhdet. Joo. Ihanat punaiset korkkarit. Paljon ne maksaa? Mä en muista. Mä varmaan menin silleen, että saanko mä näistä alennusta. Onko ne sitten, siis niinku minkä hintaisia ne on, niinku 200, jotain en ihan mä muista. Niinku, kuitenkin. Varmaan ne on jotain niin, sellaista. Ei mitään. Tää ihan hullua. Kyllä niin, sinulla olisi varaa ostaa. Tehdäänkö niitä miehille? Tai siis mun koossa? Ai niin, ei varmaan. Niin, mutta vaimolle. Niin, mutta jos mä ostaa sellaiset 4-5 itselleni. Onko sun 45 jalka? Suurin piirtein. Aika iso. On. Mutta kai niitä tuohan nyt jollain naisilla. Mutta olisi tämä nyt sun ajankohtaisosuus, tämä Minna Parikka. Tämä on ajankohtaisosuus, tämä Minna Parikka. Okei. No koska mä ajattelin, mitä me jutellaan niin. Niin kuin Joe Bidenista ja Trumpista. Että niin kuin, ei niistä. Se on jotenkin aika kamalasta. Niin, tylsä aihe. Mutta koronarokote on nyt tullut joku, että toiminut 90% ehkä tulee. Sehän lupaa jotain hyvää. Niin lupaa. Ehkä tämä palautuu jollain lailla. Mutta mä en tiedä, palautuukohan niinku halaamiset ja tällaiset. Niin, ei ehkä. Koska se on muuten yllättävää, miten niinku, kun mä olin opettelin, siis mä oon opetellut sekä kättelemään että halaamaan, niin pakottanut nyt ne itteni siihen. Niin nyt musta se on jotenkin ihanaa myös se, että nyt silleen, moi, mä voin täältä kaukaa vaan jotenkin olla. Koska niin. Se oli oikeasti semmoinen, mä muistan, että mun lapsena ja niin teininä varsinkin, niin kun tuli vieraita, meidän äiti vielä, nyt kättelet ja katsot niin, silmiin. Ja niin, ja ei sitten sellainen löysä käsi olla. Niin, ja sitten kun hävettiin, ja se oli tosi huono. Ja puhumattakaan, kun halaaminen tuli, että piti ruveta. Niin se halaaminen on musta kiva. No, mutta on se kättely muutenkin, nyt kun ajattelee, niin sehän on aika
riskaapeliä. No niin on, ja sitten ei se niinku mitään järkeä siinä. Ei siinä ole. Mä ymmärrän halaamisen, kun sä näet jonkun, tiedätkö sä, niin kuin... läheisen tutun. Niin, mutta sitten kun tavallaan se meni siihen, että halataan kaikkia, niin sitten niin. Vähän se, että me niinku halataan tässä näin ja... Mutta yhtäkkiä tuli mieleen, että sehän tuli joskus yläasteella se semmoinen, muistatko, kun mentiin niin. Vaikka sokkariin, niin siellä jotenkin halattiin kaikki. Sokkariin. Me mentiin sokokseella hengaamaan sokkariin. Niin halattiin. Niin varmaan niin te halasitte. Hirveästi tuntenut, niin siis se oli aina sellainen juttu silloin yhtäkkiä niin. Alettiin halaa. Mä muistan, kun yläasteella, kun enemmän ne syljäskeli mun päälle ja sanoi, että ei pois. Ei mennä nyt niin traumaan. Oikeasti tämä podcast kertoo tästä. Niin kertoo. Miksi vihaasitte minua? Leikkaat sä pois nämä mun osuudet? Joo, tai siis mä sanoin, että mulla on vierana Krista Salminen, joo. Ja nyt leikataan tähän, mä joo. Itken, ja sitten jossain vaiheessa leikataan sun semmoinen, saatko että... ihan kyyneleen tulemaan, jos yrität? Mä olen teatterikorkeakoulun käynyt nykyään, niin totta kai saan. Et saa kyllä. No en todellakaan saa. Mä muistan, me tehtiin jotain näytelmää joskus aikana, ja sitten siinä oli joku tämmöinen, tai niin, siis oli komedia, ja sitten mun mielestä se meni niin kuin stadiaikoina, ja sitten meni hyvin, koska... Mä olin tosi hauska siinä. Ja sitten varmasti. Mun vastanäyttelijä oli jotenkin silleen, että kun hän ei niin, mä olin se, että no ei, mutta jotenkin. Sitten se kääntyi jotenkin siihen, että ensi kerralla jotain tragediaa, ja sitten kun mä sanoin, että en mä oikein osaa itkeä niin kuin tosta noin vaan. Se oli sitä mieltä, että mulla on tunnelukko. Että on joku tunnelukko, koska ei pysty itkemään niin kuin ilman mitään syytä. Mut itket sä millekään ohjelmille? Itken, niin. Joo. Ei, en mä nyt semmoinen, että mä eikin itke. Mä itken ihan kaikesta. Niin, mä itken niin vähänkin kaikesta. Jotain, tiedätkö sä, koiranpentuja ja muita näkee tai jotain niin, surullista. Niitä ihan tiedä, että Australian toi ensitreffitalttarilla Australia. No mä en ole katsonut sitä, mutta mä luulen, okay. Että itkisin. Mutta niin. Siis joo, mä itken tämmöisiä niinku iloisesta ja surullisesta. Niin mäkin. Joo. Mutta en mä niinku nyt, jos sanoit, nyt itken, niin ei mut niinku kyynel tähän valuun. Niin tarvii sen katsoa sen tunteen niin. Siihen. Joo. Niin. Enkä mä muista, tehtiin joskus jotain harrastajateatteria, että mä muistan, että yksi semmoinen oli joku semmoinen iso kohtaus, siellä yhdellä naisella sitten itkisi, se aina tuli sieltä pois ihan niin kuin raunioina, kun se oli joutunut käyttämään mielikuvia, että mä yritin tappaa mun lapseni mun päässä. Niin ei, en mä pysty tuohon kanssa. Tervettä on, tiedätkö, että ei. Tuon takia kannattaisi itkeä. En mä pystyisi kanssa, että ihan hyvä, että mä en ole sellainen näyttelijä, että niin. Mun pitäisi tuota tehdä, ei. Kai siihen joku puristaa niin. Itteen se jostain, sitten rupeaa itkeen. Mut hyvä. Onko sinulla hyvä fiilis? No tämä tuoli, mä oon vähän tästä tulee selkä silleen, että tekisi mieli mennä venyttämään. Niin, tuoli on huono. Niin, muuten okei, eli ensi kerralla podcastiin me tarvitaan Jani paremmat tuolit. Mä en tiedä, mikä tässä pitäisi olla joku pehmuste. No mä en tiedä, siis Janilla oli yksi tehtävä, että hommaa hyvät tuolit. Ja paina rekkiä. Ja molemmat niin. Se on mokannut. Niin. Toiseen osas. Ai niin, no. Yksi, nyt kun on tämä, niin me mietittiin myös tällainen osuus, että vieras voi suositella jotain. Mitä vaan? Mistä se on tykännyt. Joo. Tiedätkö, että se voi olla joku, mikä tahansa, joku hyvä ruoka, mitä on syönyt tai katsonut jotain, kuunnellut jotain biisiä, mitä tahansa, lukenut kirjan. Joo. Onko sinulla jotain, mitä sä haluat suositella? No mulla on montaakin. Ensin joo. Mä siis suosittelen ihan tuollaista niinku raitista ilmaa, että se kannattaa tehdä tosi pitkiä kävelylenkkejä. Joo. Ja avantouintia suosittelen, kyllä se jotenkin piristää myös mieltä. Käykö sä käyn. Okei. Mutta sitten nyt tota, mä voisin suositella Monte Criston Gravy-kirjaa, koska mä luin sen silloin teininä. Joo. Ja mä muistan, että se oli niin kuin, siis se tempas niin mukaansa ja se oli niin jännää, mutta lähetettiin siis kesäksi Viiniin hoitamaan yhtiä lapsia, niitä paikallisia siellä yhteen perheeseen. Lähetettiin. Me äitinä lähetti mut kesäksi johonkin. Niin, me äiti lähetti mut aina kesäksi johonkin. Okay. Mä olin tosi monta kesää jossain hoitamassa lapsia. Niin yhden kesän olin Viinissä ja mä olin varmaan 15. Ja. Niin mulla oli se Monte Criston Gravy siellä, meidän iska oli työntänyt sen mulle mukaan. Niin, siis se oli mun aina pelastus, koska siellä oli myös vähän ahistavaa välillä ja. Jotenkin. Niin mä aina ootin, että mä pääsen sinne mun huoneeseen lukemaan sitä ja niinku uppoutuu siihen. Ja sitten mä aina miettin, että pitäisi uudestaan lukea sen. Nyt mä aloin kuuntelemaan. Okei, siis sitä. Niin se on, etkö? Joo, en. Niin se on kyllä todella hyvä. Joo. Tosi jännä. Ihan tempaa mukaansa. Kirjoitan sen ylös. Monte Criston Gravy. Joo. Mä tiedän, että se on Dumas. Joo. Joo. Kato. Kulttuurilta. 1800-luvusta kertoo. Ai niin se. Se on hyvä. Mä oon yrittänyt nyt. Se on vaikea suositella. Mun tytär on kova lukea. Se vanhempi. Mm. 12. Ihan hirveästi niin kun lukee, mikä on musta kiva. Mutta sitten se on hirveän vaikea, niin kun, että mitä. Niin, sen se, lainaa mulle joku kirja, sitten mä käyn niin jonkun semmoisen, mikä on ollut musta ihana sen ikäisenä. Tai niin, se, vähän vanhempana, niin. Sitten niin, mä tiedän tuon. Mä kans suosittelen kyllä mun pojalle, joo. No se on 15, mutta se rupesi kans nyt lukee joo. Kyllä sitä. No, ehkä se on vasta 15, ei ole ehkä 12-vuotiaana. Niin, mutta se on vaikea keksiä niitä. Sitten mä kysyn jotain kirjastohoitajaa, että sitten tulee niinku, tapanaan kirjastossakin niin tosi kiva semmoinen, että no nää on ollut kivoja ja näitä. Ja sitten mä vein ne niin aivan liian lapsellisia kirjoja. Niin, tässä on kuitenkin jänniä. Joo, mutta ei liian jänniä.
Niin, se onkin paha. Pitää sitä kirjoittaa joku semmoinen. Niin. No siinä on sulle markkinarako. No niin, kirjoita 12-vuotiaalle, ei liian jännä, mutta niin, tarpeeksi jännä. Niin, kirjoita sä se. Joo. Mä en osaa ehkä sitä. Kyllä mä jotain niinku hauskaa voisi ruveta kirjoittaa. Sitten mä oon miettinyt, että niinku pelkästään kudo. Niin, niin. Jätään käyttää se tunne. Eikö sä voisi tehdä 20-vuotismuistelma, tämmöinen niinku... Niin kirjan. Niin, elämäni näyttämötaiteen palvelu. En mä kyllä vielä. Ei vielä. Mä teen sitten niinku 50-vuotis. Se on hyvä idea. Sitten voi olla paljastuksia. Niin, kato, nythän mä mietin sitä mun 20-vuotis kiertuetta. Joo. Kyllä varmaan ensi syksynä pääsee jo kiertoon, voisin kuvitella. Tulee ihana esitys. Joo. Mä niin kuin, aina kun mä rupean nukkuun, niin mä mietin sitä, että millainen se voisi olla. Silloin tulee niin kuin parhaat ideat. Niin. Millainen on sun kirjoitusprosessi? No mä menen nukkumaan. Ja... Eikö oikeasti? Mä oon keksinyt melkein parhaimmat jutut silleen. Siinä semmoisessa, tiedätkö, horroksessa. Jääkö että melkein nukahan. Eikö sitten mä kirjoitan ne? Sä kirjoitat ne. Niin. Se on. Joo. Aamulla joo. Sitten katson, että mitä se tarkoittaa. Okei. Okay. No mut hyvä. Mut hyvät suositukset oli ja kiitos paljon tästä. Kiitos, oli tämä tässä nyt. No voidaan me jatkaa, jos sä haluut. Sä itse sanoit, että sulla on kiire jumppaa. Eikö mulla on toinenkin tanssitunti? Nimenomaan. Anteeksi, joo. Tanssitunnilla. Niin. Mut kiitos paljon, Krisse. Kiitos. Minä taputan meille. Sellainen oli meidän eka jakso. Seuraava jakso tulee kanssa. Silloin on vieraana joku, en tiedä vielä kuka, mutta joku mahtava on. Jos tykkäsit tästä, niin muista tilata tämä YouTube-kanava. Ja tai mistä ikinä, jos kuuntelet pelkkää äänipodcastia, niin muista tilata ja levitä meidän ilosanavaa. Ja jos et tykännyt, niin älä tee mitään. Tosin tuskin tähän asti sitten kuuntelit muutenkaan. Mutta ja jos sulla on joku firma, niin ajattele, miten hienolta näyttäisi, jos mun kahvi, kun tässä voisi lukea vaikka kuule Penan putkivarikko. Kuule, jos haluat sponsorointia, ota yhteyttä kuule. Me ollaan hyvin halpoja, mutta todella hyvää näkyvyyttä saa. Kiitos. Nähdään taas.